No nyt! Vastaa tutut. Oho. Ei meillä koskaan tällaista. Meillä aina ihan joskus. Odotas vaan. 17 vuotta. Sä et tiedä. Ehkä sitten joskus tulee. Ja sitten tulee tuolla vielä arvittavasti, että eikö se ole sitä itsekään nappia? Se hakema. Toi oli ihan kevyt. Lie down. Lie down. Lie down. Look back. Look back. Look back. Lie down. Lie down. Tule. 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 Lin. Lin. Yli. Lin. Tule yli. Hyvä. Tule tähän. Lin. Tule tähän. Se on enemmän unessa kuin sulla ekalla. Niin on. Se on ihan nuulalla. Älä tee paljon mitään enää, ihan jotain pientä, kun saatte ne tuolta pois, niin heti loppu. Niin se eka oli huomattava. Se oli kuitenkin, oliko se eka kerta? Ei. No, Niin se mikä on ollut. Niin olikin. Mä en tiedä mikä suuri se on ihan. Se on siitä kepistä nyt kiinnostunut. Mä otan tän pois. Otetaan ne täältä kautta ensin ulos. Joo, ja lähde itse keskelle. Joo, sitten vaan Hyvä. mennä. Hyvä likka. Noniin. Hyvä. Aivan. Aivan. Hyvä. Hyvä likka. Maahan. Irke. Maahan. Irke. Maahan. Maahan. Hei. Maahan. Nyt me itse lähdemme, sä katos kuinka tapahtuu. Jätä se siihen ja sitten... Ja me mieluummin sitä lampaitteen siitä puolta ja anna sen mennä niin tuonne toiselle puolelle, koska jos sä oot samalla puolella kuin mihin koira eikä sieltä ja nyt sitten pyydät sinne niin kuin vastapäivää sen. Siitä jo. Irke. Kova. Ja ei se näköjään siihen reagoi nyt vielä. Jaano, täällä päin. Kehu vaan hienosti. Hyvä. Super. Ja sitten tosta nyt loppu, niin se saa... Kova. Kova. Hyvä. Siitä maahan ja hieno. Irke. Maahan. Maahan. Irke. Maahan. Taiko huudat tykös, jos sä lähdet? Irke. Täällä. Mä hain noin jää.
No, tuo tänne päin. Tuo tänne päin. Se kokoilee. Joo. Nyt vaan irti niistä, kun se ei enää tiedä siellä mitä sen pitäisi tehdä. Pistä siitä maahan. Johan sieltä tuli ääntäkin, että se kuuleekin.